Heinälaatan paljastuksella. Tyttökoulu aloitti toimintansa vuonna 1864 nykyisen kaupunginteatterin paikalla. Tipulana tunnettu tyttölyseo siirtyi 50-luvulla nykyisiin tiloihin Voijonmaan kadulle ja 70-luvulla koulun ovet avautuivat myös pojille. 150 vuoteen mahtuu isoja muutoksia. Varmaan luokkamuotoisuus tai sen puuttuminen niin on varmaan se merkittävin ja tietenkin järjestyssäännöt varmaan oli hieman erilaiset, koska me itse asiassa aloitamme maanantaina tämän teemaviikon lukemalla entiset järjestyssäännöt 1800-luvulta, niin kyllä ne ovat hyvin erilaiset ja aika hauskatkin nykynäkökulmasta. Oppilaitoksen pitkä historia ei välttämättä takaa isoja vuosijuhlia tulevaisuudessa. Ensi vuonna Voijonmaan lukio yhdistyy Synneuslukion kanssa ja nimi muuttuu. Olemme sitten Schiltin lukio. Ja mitä sitten perinteille tapahtuu, se on ihan mielenkiintoinen asia ja sitä varmaan ruvetaan miettimään sitten vakavasti näiden juhlien jälkeen, että juhlitaan rauhassa tämä 150 vuotta ja sitten suunnitellaan seuraavat 150. Vaajakoskella vietetään